Tässä on Juri mun sylissä. Tää on Raisa, valkoista siellä. Tässä on Kete. Ketekin oli sylissä pitkä. Jone on tuolla nukkunut. Jone söi itse sähköä. Ja sitten tässä on Marja tai Pirre. Ja tuo on sitten toinen niistä. Hetkinen, toisen mun sinisevät silmät. Mites ne oli? Oliks Pirre? En muista yhtään. Oot se sen näköinen, että se lähtisi timahtamaan? Kyllähän niin parkkeerasi siihen. Tuo on vähän niinku säälittävää ja pureminen. No ei sitä oikeastaan tiedä, yrittääkö se purra vai onko se niinku, että ennen yrittää imeä luulen siinä tissiin. Ihan varmaan voisi pitää kokeilla, jos niin, totta. Maitohana. Tulee semmoinen unikappale rätystä. Tää veti jo tajukankaalla tää No kun siinä herra tässä. siinä lämpöisessä.